Tämä on paras näistä kaikista. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me testataan eri makuisia ja eri värisiä hattaroita. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Juhlaviiden Mäntyset kanssa. Ja nyt aletaan testailee! Tänään meillä on testissä näitä hattaramakuina. Niin tää ihan perus hattarosokeri ja tässä on makuina mansikka. Goldmedalilta meillä on makuvina tää purkka, sitten vanilja mansikka, kirpeä vihreä omena ja mansikka. Ja nää hattarasokerit, nää goldmedalit, nää on vegaaneja ja nää on arvioitu maailman parhaiksi. Ja nyt me aletaan testailemaan näitä makuja. Tää tuoksuu tosi hyvältä. Tää näyttää vähän sellasit koristekiviltä. Niin ja sellasit poksunut karkeilta. Ja tällaiset niistä tuli. Ja nyt maistetaan. Aika hyvää. Tosi hyvää. Mikä ei hyvää? Eli tää oli tää ihan perus mansikka, hattara. Tää oli tosi hyvää. Mä annan tälle 3,5/5. Tää oli tosi hyvää. Suosittelen. Mä annan tälle arvosarjaksi 4/5. Tää oli tosi hyvää ja sellaista, jos tulee mieleen aina kun on Tivolissa, niin sit kun sieltä ostaa hattaraa, niin tää on tosi perus kans. Et niinku, oli hyvää, mutta perus. Nyt meillä on tää Goldmedalin mansikkahattara. Ja me testataan, onko tää parempaa kuin se toinen. Haistetaan. Toi tuoksuu sellaiselta kilpeen mansikka jauhe karkilta. Tää tuoksuu sellaiselle jauhiskarkille. Jauhis. Eli tää hattara haisee paremmalle kuin se toinen. Niin haisee. No, tää on paljon paremmalle kuin se toinen. Tää maistuu vähän... Tässä on niinku enemmän makua. Tää maistuu vähän jollekin niinku kirsikalle. Tää ei oo niin hyvä kuin se äskenen. Mun mielestä on parempaa, tässä on enemmän makuun. Äskenen oli parempi. Ei oo. Mä annan tälle 2,5/5. Tää oli kyllä parempaa kuin se toinen, niin mä annan tälle 4,5/5.
Meni vähän ristiin arvosanatta, mutta nämä on makukysymyksiä. Nyt me testataan tätä mansikkavaniljaa. Tää tuoksuu vähän sellaiselle vaniljalle. Tää tuoksuu myös jollekin mansikkavaniljajuustolle. Nyt me maistetaan. Ja tää on tää vaniljamansikka. Nam. Nam. Tää maku on tosi semmonen vaniljainen. Maistuu juustokakulta. Niin maistuu. Se on merkki, että oot syönyt liian vähän jo. Niin. Ehkä mä enemmän. Nyt me arvostellaan. Joo. Mä annan tälle ihan ehkä 3,5/5. Tää oli mun mielestä tähän mennessä kaikista paras. Mä annan tälle 4/5. Eli nyt me haistetaan tätä. Ja haista sitä. Tää ei tuoksu millekään. Ei niin, tää ei oikeastaan tuoksu millekään. Ja nyt maistetaan. Nom! Nom! Tää on mun lempari näistä tähän mennessä. Ihan hyvä. Tää maistuu vähän jollekin mustikkapurkalle. Haistetaan. Tää tuoksu on sika hyvä, se on se omena. Tuoksu kyllä kirtaa. Niin. Tuoksu ihanalle. Tos tulee iso. Me maistetaan. Nom. Tää on paras näistä kaikista. Mä en ole parasta. Niin hyvä. Ei voi parempaa olla. Arvosanaksi 6/5. Mä annan 100/5.
Eli nyt me testataan, me laitetaan tota... Kohta eri. Kirpeet, omenaa, jotain liilaa, purkaa. Me laitetaan niitä kohta. Nyt siellä on kahta eri. Onks siellä? On. Onks siellä omenaa? On. En mä näe sitä. No se on vähän vaan joo. Me tehdään nyt ite, että mua vähän jännittää. Mä todellisin, että se yhdessä. On. Nyt me tehdään itse ja nyt laitetaan päälle. Anna tulla vaan. Tosi hyvältä. Maistuu nuppuvanuolen soseesta. Maistuuko siinä omena ja purukumia? Joo. Vähän enemmän ehkä omena. Niin. Tää oli ehkä mun lemppari. Haistakaa tosi. Kiitti paljon meidän juhlavihdyn Märtysille tästä hattarakoneesta ja tämän videon mahdollistamisesta. Ja nyt me kerrotaan meidän top 3 lempparia näistä hattaramoista. Ja mun oli, eka oli varmaan se omena. Toi. Mun toka oli varmaan tää pink vanilja. Kolmas oli se... Tämä. Tää oli tosi hyvää. Mun top 3 oli ekaks tää kirpeä omena. Sitten se sekoitus näistä. Se oli. Toka. Toka. Ja sitten tää... Ihan perus. Jos te haluatte jatkossa lisää tällaisia testailuvideoita, niin painakaa peukut pystyyn. Ja me tullaan tulevaisuudessa testaamaan vielä meidän popparikonetta. Ja siitä tulee sitten video ja sitten me testaamme niihin eri makuja. Ja ei meidän muuta. Muistakaa tykätä ja tilatkaa kanavaa! Moikka!